voimalaitos. Eno. Niin. Enon voimalaitos.อ่างเก็บกักน้ำนะคะ ตาพามาดู Tästä on ne laskua tätä. Vesi ei lentä. Niin ei lennä. Näköjään on niin vähän vettä tänä keväänä, että ei tarvitse juoksua. Vähän Ja vettä. kato, kun ne tuon aukaisi. Joo. Se Tuo, lennittää sitten tuonne, siellä. ei tuonne. Hirmuinen kohina tiellä. Aika paljon ylempänä, kato, tuo vesi. Tämä, niin se on hirmuinen koskihan siinä tulee, kun se aukaisi. Joo. Ei ollut, kun se on Kaltimon voimalaitoksen tämä oikein. Tuossahan se on se voimalaitos. Joo. Sieltä vesi tulee. Turkuun. Viime keväänähän tässä on varmasti ollut aika koski, kun tuota on paljon lunta. Vähän vettä. Niin, niin Vesi. sitten, Joo. vähän kun on vettä, niin ei tarvitse juoksut. Tuossa voimalaitos käyttää sen kaikki, mutta sitten Joo. kun ylimääräistä tulee paljon, niin sitten ne laskoo tästä ohi. Keväällä. ธรรมชาติสวยงาม tosi kaunii puu. Mistä sitä pääsee? Se on tuonne... Ja mulla on toinenkin paikka tässä, mikä piti nähdä, mutta... Tiedän missä, miten sinne mennä.